No niin, moro. Nyt tää sarja jatkuu. Pitkät renderöinnit on ollut nyt äsken tossa ekas jaksossa. Että ei voi mitään, ne on pitkiä. Ja sitten YouTubekin näiden videoiden lataus kestää vähän, että kyllä tää on nyt vähän sellaista puuhaa, että hitaasti näitä silleen tulee, mutta kyllä yhden jakson saa helposti päivässä tehtyä. Mut siis niitä vois kyllä helpommaksikin tehdä, että laatua pienentäis. Mutta katsotaan nyt siitä sitten. Jatketaan YouTube-maailmaa. On mikä vaikeustaso? Easy. On kerännyt vähän puuta ja asetellut paikkoja. Tällaisen pikkujokkelin tein. Sanoisko niinku vaikka olisi pikku homma. Ei sit voi sanoa oikein. Uskaltaaks tonne ulos mennä oikeesti, kun siellä on helposti niitä mosuja. Creeperi räjähtää oven eteen. Ai että se on mahtavaa. Sen jälkeen täällä soi hirveä zombikerho. Ai niin, tänne vois laittaa vähän paloa. Ei ois huono homma. Niin sitä vähemmän syy niinku. F3 on tällainen tila. Okei, tossa on yksi mobi. Kukaan se on? Onko se ovella ketään? Tossa on yksi. Se on varmaan kana. Entäs toi? Voiko näkis jotain? Tosta ottais palaja. Nyt varmaan uskaltaa. Vai? Se oli lammas. Okei, turhaan me pelättiin. Voitaisikin kohta juoksee creeperin naamaa. Häh? Olis tuolla joku hyppivä? Näyttäen creeperit hyppii. Se on lehmä eikä creeperi. Olisi kiva näyttää heille katsojille creeperin. Sitten F1 on tällainen modi, että sä voit niinku kuvata tälleen siististi. Sitten plus kun sulla on vielä fly-modit, niin se näyttää entistä paremmalta, kun sä niinku kuvaat ilmasta. Mut siis tää on aivan mahtava modi, en mä muista koska mä tämänkin oikein, mut siis kattakaa nyt tälläkin. Aattelkaa minkälaisen esittelyvideon te voitte tehdä vaan tällä. Tällä. Ja sit plus F8. F8 on tällainen tila. Näin. Ja että. Tää on aivan loistavaa. Niin näin tehdään niin videoita helposti. Mitäs me tässä jakso 2 tehtäis? Ai niin, se kodin rakentaminen. Se meiltä jäi. Noit saplingit vois istuttaa tähän. Tosta kaadoin sen puun. En mä saanut siitä paljon. Siis tosin niinku okei, siis on taas yksi. Tuo ehkä vaikka tuo. Noin, niin kodin rakentaminen. Mä otan noin. Siis ei COD niinku kod. Ei mitään sellaista, vaan siis niinku kodin home. Niin. Nyt etsitään sitä paikkaa tässä jaksossa. Ei tehdä mitään oikeastaan muuta. Olisiko se tos ihan hyvä? Pikku regioni vaan. Kävele tosta toho. Tosi pikku. Tää järvi sattuu oikeasti mukavasti. Tää kun jotkut kentät on sellaisia pelkkiä autiomaita, missä ei ole mitään. Tässä on hiiltä, tässä on puita, tässä on ruoho. Okei, no niin, löytyi täältä. Tää on keltainen ruusu. Keltaisesta ruususta tulee tällaista. Sitten, tää on hauska vaihe. Näitä voi värjätä. Kato. Näin. Näitä voi värjätä tällaiseksi. Siitä tulee oranssia.
Tää on tosi hauskaa värjätä näitä. Täällähän on nyt näitä ruusuja ihan sairas. Okei, mutta se paikka ei kannata tehdä mikään niinku hiekan päälle, koska mä oon saanut huonoja kokemuksia. Vitsi, mitäs teit? Sä ei käytit mut tyhmä. Noi kannat on oikeasti tärsyttäviä tässä Minecraftissa. Koittakaa kestää niitä. Mulla on huonoja kokemuksia hiekalle rakentamisesta. Ensiksi se on sellaista, että niinku, jos haluat tehdä vaikka kellaria, niin, tai päällystää, tai siis kellaria vaikka, ja sä kaivat jotain maan alle jotain, silloin hiekka putoaa näin. Otan tästä yhden koekappiin. Minkäs tilalle? Oi vitsi, meillä on tota hiiltä. Me pistetään kunnon käyttöön. Ja tota vois käyttää joku. Onpas meillä vähän kaiken näköistä. Ei noita tarvita. Näin. Niin. Nyt sekatkaa nyt tätäkin. Tää on tosi hauskaa. Tää putoo näin. Niin se on ihan hirveän kivaa. Kun niinku sä kaivat jotain tällaista. Näin. Näin. Siistiä kellaria haluut tehdä. Niin se putoo tälleen sun etees. Tälleen. Et ne kaikki niinku lentää sieltä sun eteen. Tän jälkeen tuleekin sandstonea ja kaikkea. Ei pystytä enää. Mut siis kattokaa nyt. Tää niinku tekee tällaisen aukion tää. Tollasen. Tää on ihan hemmetin kivaa. Eli ei ole. Kyllä te osaatte. Oho. Noin, noin ja noin. Niin, toi on niin ärsyttävää. Eli tähän ei tehdä. No, mikäs täällä? Puita tässä on niin paljon. Otetaan modi oikein. Oh, noin. Wow. Oikeesti toi on niin siisti, että siis täällä näyttäisi olevan. Kun löytyisi vaan tasaista maalla. Kaikki on niinku tätä hemmetin hiekkaa. Kaikki tasainen mahdollinen. Epäreilu. Miksi vallataan sadalta oli sellainen hyvä? Se löysi siistin alueen ja läheltä Spavniikin. Se löysi sellaisen siistin missä oli just tätä crashia. Ruohoa. Niin, se löysi sellaisen paikan, missä ei ollut. Sitten se vähän otti aluetta siihen ja teki. Hei, tässä on aika hyvä. Niin, ja unohdin kertoa, että näistä tällaisista, tällaiset, niin niistä tulee tällaisia seedsejä. Siis niitä uudessa versiossa. Ei missään vanhassa. Nää ruotanuhan on ihan uusi asia. Ja sitten kuokalla sä saat tehtyä. Ja kuokalla sitten tehdään sellaista Farmaland-nimistä. Sillä niinku pistetään maahan ja sit siitä tulee kuokita ja pistetään nää kasvamaan ja tehdään kasvihuoneita ja silleen. Mutta ootas, missäs? Mä kadotin sen. Eikö tossa? Tähänhän voisi tehdä ihan hyvin. Kun se on lapio. Se lapio hajos. Niin mä oon unohtanut kokonaan kertoa, että tää hajoaa nää työkalut. Ai että mikä pöhkö. Eiku tähän hei. Tässä on hyvä. Siis sopivan lähellä niinku tätä vettä ja silti niinku tasaisen. Eiks tähän vois tehdä? Se on kyllä vähän turhaan lähellä tätä. Eiks tää vois olla niinku varasto? Tähän voisi olla varasto ja sitten me voitaisiin yhdistää nää joskus. Joka tapauksessa tehdään uusi lapio tällä kertaa kivestä. Ei siis... Ei se yksi, siis miehenä. Alapää. Haloo. Tää saattaa olla sellainen sarja, mitä katsoo lapsetkin. Elikkä ei. Tosin mäkin olen lapsi, haloo.
Nyt menee kaikki päin hemmettiä. Noin. Käytetään nämä työkalut silti niinku ensin, ettei ne niinku mene hukkaan. Näin. Tässä on niinku jo vähän jonkunnäköistä. Mitä vielä pitäisi tehdä? Mä voisin tehdä puisen kuokan. En mä nyt ajatellut tehdä mitään. Mä en ajatellut tehdä mitään muuta. Puinen kuokka, niin mä näytän nyt nopeasti, että miten se tehdään. Hienoa käyttää tällaista kivistä asetta. Se kuokka toimii vaan näin, että näin. Oikealla klikkauksella laitetaan maan. Tän blogin nimi on Farmaland. Niin, otan kertoa, että nämä on blokkeja nämä kaikki. Ja sit se maatuu. Ja tää kuluu ihan hirveän nopeasti. Kattokaa vaikka. Ja sit tää kattokaa maatuu. Eikä. Meidän piti tehdä tässä jaksossa sellainen talo ja mitä me saatiin aikaa? Ei mitään. Feilattiin. Eikä me tajuttu ottaa sitä hiekkaa sieltä. Eikä mä oon pöhkö. Me ei tajuttu tehdä tässä jaksossa mitään. Eikä. Niin me oltais ihan hyvin voitu vaikka just kivestä tehdään lasi. Ei kun kivestä, mutta hiekasta tehdään lasia. Sitten me ajattelin, että oltais voitu näitä kaktuksia pistää tänne uuniin, niin siitä olisi tullut sellaista siistiä väriainetta. Niin olisi ollut vähän kolmenlaista ja sitten oltais voitu sekoittaa sit vihreätä ja punaista, niin siitä olisi tullut sellaista siistiä eräänlaista. Tai en mä oo varma tuliko siitä mitään, mutta kaikkea me oltais keritty. Nyt niitä mobeja alkaa tulla. On krää. Oi itku. O niin, näyttäkää nyt. Iton zombit. Eikä oo pokkaa. Ei sit oo pokkaa. Joka tapauksessa, jos me katsotaan tällä. Siellä on yksi. Pitää katsoa ihan sen. Tuolla on jotain. Nyt niitä spawnas. Tuolla. Tuolla on creeperi. Toi on creeperi. Toi. Mä suurennan vielä Camtasian ohjelmalla. Toi on creeperi, mikä tuolla vetelee. Katsotaas. Täällä nostetaan paiksi. Ovi auki. Toi on creeperi tuolla. Onks tuossa joku? Toivottavasti ei. Muuten mä huudan. No mielenkiintoista nyt se... Mitä? Hää? Mitkä valhakit nää? Tuolla on creeperi, toi pomppii. Toi on creeperi, toi pomppii tuolla. Creeperi räjähtäessä yhden ruudun päässä. Zombi niinku seuraa ihan kuin Herobrine ja tappaa ihan vaan jotenkin automaattisesti. Ei se edes lyö eikä mitään. Se vaan tappaa jotenkin. Ja sitten nämä skeletonit, ei skeletomit, mitä hemmettiä. Niin ne sitten puolestaan, mikäs toi, onks toi joku sama bossa? Oliks toi jotain muuta? Ei oo muuta. Niin skeletonit on sellaisia tyyppejä, jotka ampuu jouskalle ja ne on ihan sairaan ärsyttäviä. Tässä mennään yön yli. Tää oli toka jakso vähän mobi-kiinnostusta, mielenkiintoisuutta. Ja vähän ei mitään tekemistä, uudet kiviaseet. No, niin, mobeja. Okei, no, se on ensi jaksoon, se on terve.